Moi kaikille. Mä tulin tähän Ounasrinteen kappeliin Herran kukkaroon ja ajattelin puhua jotain tästä toisen pääsiäispäivän sanomasta. Pääsiäinen pitää sisällään pitkän jakson isoja kirkkovuoden teemoja. Hiljainen viikko on täysin Jeesuksen seurassa kulkemista, kiiras torstai. Silloin Jeesus asettaa ehtoollisen ja alkaa matka kohti pitkäperjantain Kristuksen tuomiota, syntien sovitusta, anteeksi antamista. Pääsiäispäivänä juhlimme Jeesuksen ylösnousemusta, kuoleman kukistamista. Ja monesti toinen pääsiäispäivä saattaa vähän jäädä niin kuin näiden edellä kerrottujen pyhäpäivien varjoon. Mutta toisena pääsiäispäivänä minusta tapahtui jotain todella oleellista Jumalan toimintaan liittyen ja Jumalan ja ihmisen väliseen suhteeseen kuuluen. Tämän pyhäpäivän teema on ylösnouseen kohtaaminen. Ja siihen liittyen ajattelin lukea nyt tuon tämän pyhän evankeliumin, Johanneksen evankeliumista. Maria seisoi haudan ovella ja itki. Siinä itkiessään hän kurkisti sisään hautaan ja näki, että siinä, missä Jeesuksen ruumis oli ollut, istui kaksi valkopukuista enkeliä, toinen pääpuolessa ja toinen jalkopäässä. Enkelit sanoivat hänelle, mitä itket nainen? Hän vastasi, minun herrani on viety pois, enkä tiedä minne, hänet on pantu. Tämän sanottuaan hän kääntyi ja näki Jeesuksen seisovan takanaan, mutta ei tajunnut, että se oli Jeesus. Jeesus sanoi hänelle, mitä itket nainen? Ketä sinä etsit? Maria luuli Jeesusta puutarhuriksi ja sanoi, Herra, jos sinä olet vienyt hänet täältä, niin sano, minne olet hänet pannut. Minä haen hänet pois. Silloin Jeesus sanoi hänelle, Maria. Maria kääntyi ja sanoi, Rabbuuni, se on hebreaa ja merkitsee opettajani. Jeesus sanoi, älä koske minuun, minä en vielä ole noussut isän luo. Mene sinä viemään sanaa velilleni ja sano heille, että minä nousen oman isäni ja teidän isänne luo, oman Jumalani ja teidän Jumalanne luo. Magdalan Maria riensi opetuslasten luo ja ilmoitti, minä olen nähnyt Herran. Sitten hän kertoi, mitä Herra oli hänelle sanonut. Me uskomme monta kertaa ja Jumalasta puhutaankin salattuna Jumalana, aisteiltamme näkymättömissä olevana. Ylösnousemuksen ihme oli myös jotakin sellaista, niin kuin Magdalan Marian ja opetuslasten reaktiosta voimme päätellä, kukaan ei ollut omin silmin ymmärrettävästi nähnyt sitä, kuinka Jeesus astui taivaaseen ja meni isän luo. Hekin jäivät niin kuin arvoituksen ja mysteerin äärelle, vaikka aikalaisia todistajia olivatkin. Jumala kätkeytyy monesti vastakohtiinsa, vahva heikkouteen ja pienuuteen, korkein ja kunniallisin ristin häpeällisyyteen ja pahennukseen, sinun ja minun, meidän tähden. Mutta monta kertaa jo sekin toiminta on meille aisteiltamme salattua. Nytten toisen pääsiäispäivän sanoma kumminkin kertoo jotakin muuta. Kristus kohtaa Marian. Ja alkaa aika kohti helatorstaita, jolloin Kristus meni todella isän luokse, astui taivaaseen.
Jeesus siis ei pääsiäisenä varsinaisesti mennytkään taivaan kotiin aivan suoraan, vaan jäi omiensa tähden omiaan vahvistamaan vielä maan päälle, mutta ylösnouseena ja kuoleman kukistaneena Herrana. Jumala siis kohtasi seuraajiaan. Seuraajat eivät aina ymmärtäneet, kenen kanssa he ovat tekemisissä, kun Jeesus oli läsnä. Mutta näin voimme uskoa ja näin voimme luottaa siihen, että todella tapahtui. Jeesus vahvisti ja kohtasi vielä omiaan kuolemansa jälkeenkin maan päällä. Miten on meidän laitamme? Onko Kristus ilmestynyt ehkä sinulle ja odotatko sellaista? Vai olisiko yksi avain juuri siinä, että vahvistut uskossa yhdessä veljen ja sisarien kanssa, yhdessä Marioiden, yhdessä Pietarin, Jaakobin, Johanneksen kanssa? Uskot sen, mitä veljesi, sisaresi sinulle kertovat ylösnouseen kohtaamisesta. Ja näin uskosi ympärille tulee ehkä rakennusainesta, lujuutta siinä, että Jeesus todella elää edelleen ja haluaa tulla myöskin meidän sydämeen elämämme jokaisena päivänä. Jumala siunatkoon meitä tänä pääsiäisenä ja sen ajan jälkeenkin.